Nyt mä lähden kysymään oikeesti tätä akkuhommaa täältä, että pitääks tän kestää vaan 2 vuotta? Onks tää vaan 2 vuoden akku? Nyt mä oon Motonetissä. Kauan tällaisen akun pitäis sun mielestä kestää? Kauan pitäis kestää? Niin. Aalto käytäis varmaan semmosen parisen vuotta. Se on kaks vähän niinku ehkä 2 vuotta 2 kuukautta. Sieltä on puolet hävinnyt tehot. Joo. Onks se sun mielestä normaalia Exilin akku? Tuo on premium malli. Niin, se on maksokin mun mielestä ihan älyttävä. Näitten suhteen takuuasiat niin tossa perällä palvelutiski. Ja se menee siellä. Menee suoraan siihen. Joo, tässä on vielä sekin ongelma, että eihän mulla kuittia ole kuin kaveri sen tiedä. Mä en tiedä, näettekö te näistä jostain numeroista? Kanta-asiakkuuden alta löydetään. Joo, se ei ole mun nimillä. Se on se ongelma. Okay. Onko se kortilla maksettu vai käteensä? En muista sitäkään. Mä olin kaverin kanssa sitten täällä hakemassa. Mutta kyllä meidän akut on mennyt huonoksi mun mielestä. Kiitos. Meni takuuvaihto. Niin kuin mun mielestä kuulukin mennä. Kiitos. Nyt on sitten uusi akku täällä kiinni. Katsotaan nyt miten se menee. Tota saisivat enemmän tänne kylvää, tota hiekkaa. Se olisi hyvä, kun tulisi vaan hiekkaa. Hiekka on hyvästä. 20 € ja 3 mittaria. Ja otetaan sitten taas tota smarttidiiseliä tässä. Kyllä on kallista. 1,649. Aika järkyttävä hinta on. Sopii kaikkiin dieselmoottoreihin muuten tämä. Kaikkiin dieselmoottoreihin menee tää. Tulihan sieltä yli 10 litraa. Herran jestas, mihin tässä joutuu? Kyllä on uskomattomat summat tulee täältä. 12 litraa tuli. Sellainen tapa tällä kertaa sano. Hiljaisia raketteja. Koirat ei pelkää. Siellä onkin tassun kuva. Tää on hieno. Katsotaas. Pyörittää muuten ihan toisella tavalla. Nyt. Tosin pakkanenkin on nyt tietysti vähän väljentynyt, mutta näköjään sieltä tulee vähän virtaa enemmän. Katsotaas sitten. Mä oon saanut 2 eri kirjettä täältä. Mitäs hauskaa täällä lukee? Mä sain nyt nää. Noi lääkkeet. Entäs täällä toinen? Mitäs täällä on? Ahaa. Oikaisuvaatimuskeskus. Taas pitää laittaa valitusta vetämään. Joo, näistä pitää pistää valitus vetämään. Alkaa tää valituskierre kyllä kohta varmaan loppumaan, kun tässä on nyt yksi sellainen pikku ratkaisu kyllä tullut. Mut nää on nyt vaan pakko vielä. Hetkinen. Postilähetyksessä on havaittu vaurio. Kattokaa. Vaurio on havaittu. Salassa pidettävä paperi. Tullut meille. Mitäs täällä nyt sitten lukee? Täällä on radioverkkoasiantuntija. Ai niin, täällä on tota nää. Täällä on nyt näitä tota. Joo. Näitä papereita.
No nää on tähellisiä papereita. Laitetaan nekin tonne noin. Homma toimii. Sit on tullut joku muu kirje. Mistä tää on nyt sit tullut? On tänne tullut tällä. Tänne on tullut tällä. Kiitos paljon. Nyt lähdettiin vähän tässä liikuskelemaan täällä Nastolassa ja käydään tossa vähän asioita hoitelemassa ja tarvii varmaan vähän lanttinkia hakee uudeksi vuodeksi ja mä en tiedä sitten, että kurkuri hommas jotain, niin kuin tossa näitte äsken, niin jotain ihmeellisiä paukkuja se hommas. Hommas sellaisia koiraystävällisiä juttuja. Se on muuten Ronttihan pelkäs joskus pienenä. Muistan, se pääsi karkuukin. Se löytyi lähipusikosta kuin paukku. Se meni sinne piiloon jemmaan. Ai ai ai. Se meni sinne piiloon. Sinne se meni piiloon, kun se pääsi. Oli pikkasen liian löysällä se hihna ja se siitä sitten lähti ja siinä sitten kävi miten kävi. Ei käynyt onne mitenkään pahasti, mutta siinähän on vaarahan siinä on, että juoksee auton alle tai jotain. Onneksi nyt Rontinkaan ei. Kyllä se muutaman kerran karkuun pääsee silmä välttänyt. Silloin asemantielläkin mä muistan, niin se sitten se oli vielä siitä ärsyttävä, että se oli niinku siinä nurkan vähän matkan päässä katteli suoraan, että mä oon täällä, minkäs teet? Ja Hollolassa se juosi sinne lähitaloon, sinne Kukkulan päälle, sinne meni hillumaan ja siinä on tien välissä. Ja ei millään muulla saanut kiinni, kun haki makkaraa tai jotain herkkua. Silloin oli tämmönen mahdollisuus, että sen pystyi niinku sieltä saamaan kiinni. Mutta millään jutteluilla tai tule tänne jutuilla ei ollut minkään valtakunnan toiveita saada niinku kiinni. Se oli niinku ihan semmonen homma, että makkaralla tai jollain yritettiin sitten saada kiinni. Se oli tällaista. Se oli valitettavasti sellaista touhua se. Ai ai. Käydään tuolla pikapikaa. Meidän täytyy poiketa tuolla. Tuolla noin. Täytyy mennä tänne myymälään. Varovaisesti. Hyvin varovaisesti mennään. Pitäisikö käydä K-Marketista hakemassa plussapisteitä? Se on kyllä oikeasti mun mielestä vähän typerää hakea jotain plussapisteitä, kun tilanne nyt oikeesti on se, että silloin siellä Lapin reissulla kun oltiin, eihän täällä tästä käänny. Ja toiko tulee nyt tuohon? Ei. Niin, kun ei siellä Lapissa ollut kuin K-marketteja, ja hyvä, että oli K-marketteja, että sai hommaa hoidettua.
Siis sieltä varmaan tuli ostettua ihan älyttömästi sitä tavaraa. Ja lopputulema on se, että ei sieltä kyllä oikeasti plussapisteitä hirveämmin tippunut. Kyllä se oli niinku... Kyllä se oli yhtä tyhjän kanssa se homma. Mutta... Elämä on. Hyvä, että edes pääs plussapisteille. Se oli se juttu. Oh.